Mikä meno? Ootatteko te jotain? Ketä te ootatte? Okei. Hei, ennen kuin päästetään se, ketä te ootatte, niin tänne lavalle, niin mulla on teille yksi kysymys. Mulle tuli nimittäin hirveen vaikee kysymys vastaan tässä Trivia Crackissa. Mä pelaan tätä Trivia Crackia täällä. Ja mulle tuli vaikee kysymys. Auttakaa mua tässä. Aika lähtee nyt. Trivia Crack kysyy, kuka seuraavista on suosittu gospel-artisti? Onko se Kimmo Eno? Onko se Roope Setä? Onko se Ronin faija? Vai onko se Mika Veli? Anna aplodit Mika Veljelle! Hyvät Alajärven naiset ja herrat, Mika Veli! Alajärvi, mikä täällä on meininki? Ne sanoo, et oot ovella. Ja sä venailet mun ovella. En päästä sua sisään. En halu sulta mitään. En halu sut mitään. En päästä sua sisään. Se mitä mä sanon, se pitää. En päästä sua sisään. En halu sut mitään. Se mitä mä sanon, se pitää. Se mitä mä sanon, se pitää. Hei. Se mitä mä sanon, se pitää. Mauttomia soi, nopeit autoi, pumppanit bassoi. Pumppanit bassoi. Pumppanit bassoi. Pumppanit bassoi. Satasi, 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 miten mä saisin mun elämän takasi. Oot muuttunut siitä, kun viimeksi nähti. Jotain sun silmistäs lähti. Taskut on tyhjät ja kaikki on viety. Kaikki on viety. Kaikki on viety. Se tarjos se maljast ja nyt oot myrkkyä nielly. Hei. Ne sanoo, et oot ovella. Hei. Jos sä venailet mun novella. En päästä sua sisään. Hei. Hei. En halu sulta mitään. En päästä sua sisään. Se mitä mä sanon, se pitää. En päästä sua sisään. En halu sut mitään. Se mitä mä sanon, se pitää. Se mitä mä sanon, se pitää. Hei. Se mitä mä sanon, se pitää. Koetat sekoittaa ja hämmentää. Tarjot likasinta kämmentää. Jonna tarttu kiinni siihen käteen. Nyt painajaisin päivisin näkee. Joka päivä samoin pelkoin. Soittaa kuolemani kelloin. Äiti pienenä vartin näistä touhuista. Mut jotenkin vaan ansaa se jouduin. Hei. Nyt on pimeässä ja yksinään. Eikä etten täällä yksinään. Siksi sä haluut lentää täältä pois. Haluut lentää täältä pois. Hey. Ne sanoo, et oot ovella. Ja sä venailet mun ovella. Ovella. Hey. En päästä sua sisään. En halu sulta mitään. En päästä sua sisään. Se mitä mä sanon, se pitää. En päästä sua sisään.
suu mitään. Se mitä mä sanon, se pitää. Se mitä mä sanon, se pitää. Haluat saada mut koukkuun, haluat saada mut kiinni. Käytät kaikki sun likaset temppu, se pääsi sit mun ajatuksiini. Kiitos, kiitos paljon. Kiva olla Alajärvellä. Onko siisti olla arvokkaas tapahtuma, sä? Onko? Mä uskon, että tästä tulee huikea viikonloppu. Mä tiedän, että täällä on Neijo Perho puhumassa ja Lehtosen Juha. Erittäin tiukka Järvenpää vahvistus Stationilta. Nää vähän ottaa tuota kimmoket, noi monnarit. Pitää varmaan hellittää niissä vähän tuota vokaalipolitiikkaa, niin selvitään hengissä kotiin. Vai mitä, pojat? Mä haluan mennä turvallisesti kotiin. Turvallisesti? Näin se menee. Haluatteko te kuulla vielä joku biisin? Meillä olisi itse asiassa joku toinenkin ollut tätä iltaa ajatellen. Okei, okay, hyvä. Sitten me tarvitaan vähän itse asiassa käsi ilmaan. Laita käsiä yhteen tälleen näin. You guys, come on! Hävittäjiä ilmas, mä näen hävittäjiä. Mä näen voittajia, missä nää vaan häviäjiä. Ota kädestä kiinni, kohta tuule ja kovaa. Siihen asti, joka jätkä joraa. Ahneus on ratissa ja sokeus ohjaa. Mä en näe huippuu, mä näen vaan pohjaa. Mut enää viis finaa siihen, et on kaikki ohi. Ylpeys tarttuu aseisiin, kun nöyrät ei sodi. Tää on sairasten koti. Kaiken unohtaa, come on! Täällä ei oo tulevaisuus, täällä ei oo tulevaa. Niin paljon huudellaan, ei jaksa kuunnella. Mä pistän ovet lukkoon, laitan säälle kaihtimet kiinni. Ja mä sukellaan mun unelmiin. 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 Kauan sitten kadotettiin, miksi me tänne tultiin. Hatuihin sulkiin, sitten vaan multiin. Kai se on siinä niin, et paljon sä saat pinoa. Se on se suurin syy, miksi kaikki täällä kasvaa. Tarantino, sileks kaikki. Kyllä se myy, kun me klikataan laikkiin. Koitetaan muuttaa tätä, viedä kohti parempaa. Räjähdyksiä taustal, mut kuusi jalkaa syvällä, mitä teet hynäl? Kuuleeko sydän? Aistiiks se pyhän olla? Kun linnut loukos ollaan, kun kaalat koukus vedettiin maalista ohi silloin kun me meni fokus. Yeah! Täällä ei oo tulevaisuus, täällä ei oo tulevaa. Niin paljon huudellaan, ei jaksa kuunnella. Mä pistän ovet lukkoon, laitan säälle kaihtimet kiinni. Ja mä sukellaan mun unelmiin. Ja mä sukellaan mun unelmiin. Ja mä sukellaan mun unelmiin. Ja mä älä kerro miten elää, älä kerro etten mä nää. Totuus on sisällä pään, sydän on syvällä sisällä jään. Kuka voi koskee niin et mä nää, tehä se niin et mä selviätään. Tehä niin et mä päästän vaan irti ja kattoo vierestä kaikkeen jää. Kai se on niin, että lumipallo pyörii. Kerätään tavaraa vai kaikki mä oon niin lopus tähän, tää on niin väsyttävää. Mikä on totuus, kai me saadaan se vielä lopus nähdä. Tyhjän panttina, näin kaltereit mun ympärillä. Ja luulin, et oon vankina, mut kuulin, että täällä pääsis vielä jotain kautta ulos. Löysin ihme maahan, johon Liisakin jo putos, come on! Niin paljon huudellaan, ei jaksa kuunnella. Pistän ovet lukkoon, laitan säälle kaihtimet kiinni. Ja mä sukellaan mun unelmiin. Ja mä sukellaan mun unelmiin.
Ja mä sukellaan mun unelmiin. Ja mä sukellaan mun unelmiin. Ja mä sukellaan mun unelmiin. Huhhuh. Kiitos, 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 kiitos. Ootteko te viihtynyt? Hyvä. Hyvä, hyvä. Mä olisin vähän tähän esittää, että ketä meitä on täällä tänään paikan päällä. Huikee gängi. Meillä on rummuis. Koko maapallon kovin rumpali. Markus Malina, annetaan Markukselle iso käsi. What up? Sitten, onko täällä ketä, joka käyttää Snapchattia? Oli, edessä oli 3. Takana ei ollut ketään. Iän pois Snapchattia. Onko täällä kukaan, joka on seurannut Iän pois Snapchattia? Onko täällä ketään? Okei, okay, on. Iän pois Snapchat-hosti. Huikee DJ. Annetaan iso käsi. DJ Lino! Sitten tai aina mä esittelen joka kerta eri lailla. Ripaus. Tori Lenssi. Ripaus Chris Brownia. Ja iso ripaus Jeesusta. Liitto, annetaan Liitolle iso käsi. Ja mun nimi on Mika Veli ja on tosi kiva olla Alajärvellä. Come on. Alajärvi, mä haluan nähdä kaikki. Me tarvitaan teitä vähän tässä biisissä, come on. Nyt kannan se... Kannan pöytää. Mitä mä sit toi? Uudet liekit homeboy. Kuulet sveki? Me tultiin takas uudest kulmast tänään täällä. Rotsi auki, tää tarttuu niinku tauti. Mika veli herra jengis, ota ja IMBKC. Rulla uudelleen, olla uno uno seis, eli pitelemist veis. Olla uno uno seis, eli ovet auki, me sit mennään. Laita käsiä vähän yhteen vaikka tälle näin, just noin. Come on! Sulle avataan, etsivää löytää, niin kai tää sanotaan. Ja jos sä kolkutat niin tovi, niin sulle avataan, mä sanon. Koputa olean vaan, mä sanon. Koputa uudestaan, mä sanon. Koputa vielä kerran. Ja jos etsivä löytää, niin on löytänyt herran. Hei! Tätä tätä vuosi on mielellä. Isä poika pysynyt mun vierellä. Joka viikon loppu tie elää. Ja puol Suomen takana on miehellä. Kyse näät, että autosta on palannut ne määnäpäät. Turhaa poika sun on jännittää. Otetaan tää haltuun niitä lämmittää. Eli uudestaan. Pudotetaan pommit uudestaan. Sano et sä haluut. Tuotit ja teille ja ruokita jengi. Keikat lähtee käsistä niin kuin Jeezy. IMB on swagit mut myös kuulimmat. Etitän tänään. Jengi luuli et hämää, mut olla uno uno seis. Eli pitelemis, olla uno uno. Eli ovet toki meisit mennään. Ja jos sä koukutat niin tovi, niin sulle avataan. Etsivää löytää, niin kai tää sanotaan. Ja jos sä koukutat niin tovi, niin sulle avataan. Mä sanon. Koputa ovea vaan, mä sanon. Koputa uudestaan, mä sanon. Koputa vielä kerran. Ja jos seksivä löytää, niin on löytänyt herran. Wow, huikeeta. Kiitos. Tänään on tosiaan pitkä perjantai. Ja se on samalla mun mielestä niinku surujuhla ja ilojuhla. Sen takia mä itse asiassa vähän, mä oon mustavalkoisissa vähän silleen, että mä en tiedä, että juhliks mä vai sureks mä. Mä oon jotain siltä väliltä, koska mä oon kuitenkin tosi iloinen siitä, että Jeesus oikeasti meni ristille meidän edestä, me saadaan meidän synnit anteeksi. Mut sitten
tosi surullinen, että Jeesus joutuu oikeasti viattomana kärsimään meidän puolesta. Jotenkin se on silleen niin kuin, että tyyppi, joka ei niin kuin tehnyt mitään pahaa, teki pelkästään niin kuin hyvää, niin joutui ristille sen pahan takia, mitä mä oon tehnyt. Ja se on huikea sanoma, vai mitä Juha? Amen, glory, glory. Annetaan Jeesukselle iso käsi siitä, mitä se teki meidän edestä, hä? Come on! Sitten oho. Seuraavaksi me tarvittais, jos teillä on käsi, niin vasen käsi me tarvittais tälleen näin. Nyt, oi, ihan sikahienoa. Täällä on tosi monella on vasen käsi. Tää on jo kiitosaihe. Tää on jo kiitosaihe itsessään. Seuraava biisi, niin vedetään tää yhdessä. Voi laittaa vähän tälleen näin, huojuttaa vähän tälleen ilmassa. Just noin. Joo. Wow. Sitten me tarvitaan teitä kaikki tässä näin. Go! En tiedä, minne mennään. Tuntuu, että aika lentää. Ei vieläkään suunta selvää, minne mennään. Ei oo! Myrmäki state of mind. Ja se menee näin, et back in the days aina huudella. Huono! Kyllä tuli mestalle kuumottaa. Ja mä tiedän vaan. Muuttunut mies ei kaivele, menneensä elä tai muistele. Ei jos elämä potki, niin käännä rotsia ja soita mun mutsille. Halo, hola, hola, oot sä siellä? Hola, hola, halo, hola, hola. Oon nähnyt ilon, nähnyt suruja. Siksi sano vaan, siksi sanotaan. Laitaan kaikki kädet näin. Niin kaikki. Me kuule. Hei. Mitä toivot, että? Mitä toivot? Kun jäljet häviää! Turn up, niin kaikki! Hei! Mitä toivot, että jää? Mitä toivot, että jää? Kun jäljet häviää! Hei! 015, iso mennään, oli 15, piti lentää, piti näyttää, et on tatsii. Joka päivä, koko päivä otettiin matsia, eikä flaksia, trefeille mentiin me taksilla. Kinge ja grunatti raksissa, eikä menestys mitattu boksilla. Vieläkin aitoina, vieläkin vaihdella kaistoja. Tänään mun kiirettä ei oo, auringon päälläkään peitto ei oo. Ei oo. Sit vedetään kaikki yhdessä. Niin kaikki ohi kiitävää. Niin kaikki ohi. Mitä? Ikävää ja riemu hetken värähtää. Lauletaan, come on! Mitä toivot, että jää? Mitä toivot, että jää? Tuo on äänikäinen tila! Turn up, niin kaikki! Hei! Me ei kuule! Mitä toivot? Kun jäljet häviää! Turn up! Ja itse peli, vaik välillä tulee neni. Muuten life is on vaan semi. Jäljet hiekast kato heti. Jalanjälki kuustaisin ja saa ihan muut. Mitä ikin tulee vasta, oisit hyvä valtuusuus. Kaikki! Turn up! Kysymys. Mulla on yksi yksinkertainen kysymys, mihin mä alettaisin, että mä saisin yksinkertaisen vastauksen. Onks tää ketään, jolla on ollut tänään hauskaa? Oli. Hyvä. Oli. Ihan selkeästi. Seuraava biisin nimi on Siivet mun selässä. Mä uskon, että Jumala on luonut jokaisen teidän selkää siivet. Ja Jumala haluaa, että sä näet asiat hänen näkökulmastaan. Vaikka elämät ja tilanteet ja asiat monesti yrittää vetää meitä alas ja vetää niin kuin maan pinnalle, niin että me voitais oikeasti Jumalan kaavaa nousta ja liitää. Tää on omistettu jokaiselle teille tänään. Ne koetaan repiä alas, kun sä lennään. Tässä voi laittaa vaikka käsiä yhteen. Roikku kiinni alas, vasta en mä. Hei! Laskeutu vie vähän aikaa. Aion liitä, kunnes on nähnyt päivää. Kädet ilmaa.
Vuonna 87 synnyi enkeleiden kaupunkiin. Pidin kiinni tavoitteista, mut vastu painaa, eikö niin? Se koittaa painaa mua tainnuksiin. Mut onneksi ollaan kaikki jo aikuisiin. Mitä mä muistan, missä mä seison? Samalla puolen kuin Andy ja Jason. Kuolematon on mun motona täällä. Jumala jäviä ykköset päällä. Unohda parempi seppälä, mun faija onnen seppänä. Mä lennän minne käsky käy ja pidetään se mikä silmi näy. Pidetään se mikä silmi näy. Pysytään siihen missä pilvi näy. Ja hyvin täs käy kun mennään vaan kohti uutta ja parempaa. Otetaan haltuun maata niin kuin pitää. Tultiin esteet kaataan, soinut ilman sisään. Laulitoon! Me koetaan repi alas kun se lennää. Tää on helppo! Hei! Aion liitä kunnes oon nähnyt taivaan. Come on! Tätä repii alas kun se lennää. Come on! Roikku kiinni alas vasta en mä. Mulla on siivet! Mulla on siivet! Aion niitä kunnes oon nähnyt taivaan. Come on! Mulla on siivet mun selä, siksi mä lennän, siksi mä lennän. Ja jos kysyt multa minne pitää mennä, mä näytän reittiä sille et mä lennän. Come on! No! Siksi mä lennän. Ja jos kysyt multa minne pitää mennä, mä näytän reittiä silleen mä lennän. Come on! Verso sydämen asia, ulkokuori lasia. Tavannut susia lampaiden vaatteet, pimeätä sydämi uskonnon kahleis. Me tultiin tekemään muutosta, muutosta. Vaik välillä tää saa puukostaa, mut mulle se käy suukostaa ja hymyilen mä takas. Jokas vene täällä on mulle sydämestä rakas. Vaik ne koittaa repi vai sulla on siivet joilla lentää. Etkä aio osu kenttää. Usko on se joka kasvataa siipi. Epäilys totuuden vaateensa hiipi. Yrittää saada lopettaa, mut aina mennään kovempaa. Tää ei taida olla tästä tyntymässä. Sait siivet sun selkää jo syntymässä. Come on! Kun sä lennää, roikku kiinni alas, vasta meina laskeutuu vie vähän aikaa. Aiot liitä kunnes oot nähnyt taivaa. Come on! Kun sä lennää, roikku kiinni alas, vasta meina laskeutuu vie vähän aikaa. Ootteks te valmiit lentää? Come on! Aiot liitä kunnes oot nähnyt taivaa. Sit mennään! Ne ei halu! Ja jos... Mä näytän reittiä sille, et mä lennän, come on! Siivet mun selä, siis mä lennän. Jaloissa alttiuden kengät. Ja jos kysyt multa, minne pitää mennä, mä näytän reittiä sille, et mä lennän, come on! Wow, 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 wow. Amazing. Wow, wow, wow. Mä itse asiassa vuosi sitten, mä olin täällä puhumassa tässä samassa tapahtumassa, se oli huikeeta. Ja itse asiassa saarnan nimi taisi olla tää, mikä on tämän seuraavan biisin nimi. Ja seuraava biisin nimi on Jättiläisten kaatajii. Oli Davidilla linko, oli Davidilla linko. Mulla on käsis kevyt sinko, mulla on käsis kevyt sinko. Jos ne koittaa hänen pinko, jos ne koittaa hänen pinko. Ei oo osu mä vaan hinko, vaan bingo, vaan bingo. Mutsi sanoi, et sä oot spessu. Mitä natsoihin tulee, niin sä oot kessu. Laitettiin gospelin painetta, räpin salaista aidetta. Vainetta roisika vainetta, jengi sanoi toi taidetta. Mä kiijän poilaan mainetta, meillä koskaan suorituspainetta. Tultiin juhlimaan, viimeisit voittoa. Saa sitä juhlistaa, kun reput täytyy salistaa. Tää käy kyl duunista, kun soundi uudistaa. Musta tuntuu, et me mentiin läpi muurista. Tultiin kaatamaan jättiläisiin, ne kaatuu kova noin jättimäisiin. Kaatuu alas, kaatuu alas. Tultiin kaatamaan jättiläisiin, ne kaatuu kova noin jättimäisiin. Kaatuu alas, kaatuu alas. Laita käsiä yhteen näin, tällä näin, come on. Just noin. Kaatuu alas. Kaatuu alas. Ei. Okei, okay, ala-arvo, ootteks te valmiin? Ei.
Okei, Miku, kerro niille. Tus katso tätä Lino! Täällä on jättiläisin pino. Täällä on jättiläisin pino, boy. Jengi sanoi, no tehdä voi, mutta tollaset sanat voi vaan motivoi. Ota kiinni noin, saa tiiä boy. Mitä tahansa teet, niin se maksimoi. Sitä paitsi, mitä väliin, jos välin, täällä hävii. Nyt on häpi ja niin on säkin. Vedetään jättei lattias läpi. Tää on meidän juttu, hei. Kolletilt päästä hattu, hei. Näytyksiä päin pakkiin. Lopetetaaks? Näkyneen. Tultiin. Laita käsi yhteen. Kaatuu alas, kaatuu alas. Tultiin kaatamaan jättiläisiin. Ne kaatuu kova, ne on jättimäisiin. Kaatuu alas, kaatuu alas. Kädet yhteen, come on! Kaatuu alas. Kaatuu alas. Kaadetaan jättiläisiin. Eiks niin? Huhhuh. Todellakin. Joo! Okei. Okay. Tätäkin tässäkin me tarvitaan kyllä teistä jokaista. Koska mä oon mä, en noin. Miten tää meni? Sano mitä sanot, boy! Mä oon! Sano mitä sanot, boy! Sano mitä sano boy, mä en noi. Sano mitä sano boy, sano mitä sano boy, mä vedetään tää maalimään, niin et mene galimään. Solo muuten yksinä, täs on ohi yksissään. Ei oo kultaa mun kaulas, bre. Jos se tiedä mistä tuulee, niin kuuntele. Enkä oo jättämäs mitään tää arvailun varaa. Seison ehkä lavalla, mut Jeesus on stara. Mitä jengi manaa, et koetaan jotain salaa. Mulla on tää mikki, niin antakaa mun falaa. Tiedän et on te. Tiedän, että on meidän lisäksi olemas ne, jolle ei mikään tää merkkaa yhtään mitään. Ja jos oot eri mieltä, ne sua tyhmänä pitää. Mut sano, mitä sanot, boy! Sano, mitä sanot, boy! Sano, mitä sanot, boy! Sit kaikki, come on! Ai kuka? Mitä? Tällainen mä oon. Hei. Ja tälleen tätä tehdään. Hei. 2016. Hei. Ai mä muistutan Mikluun ja näytän ihan kauhaselta. Onks ihan fiksu vetä räppäreiden lautaselta? Lautasiin lipsuu, kun oltais kello koskella. Sori väliin lipsuu, kun vetä keli poskella. Pilket silmäs on syntynyt sille. Silleen luodaan yhteiskunta meidän lapsille. Taidan olla todellakin tänä ja lapsi. Jos tiedät mitä meinaa, niin sit meit on jo kaksi. Pakko spradaa. Eikö niin? Staili tänään. Soho koi. Oma juttu. IMB, mihin ikinä sä kutsut, niin sinne mä menen. Ja kaiken on saanut pystyn leijumaan mistään. Se mitä sait, mut nöyräksi pistää. Kiitos ja kumarrus sun omasta ajasta. Tää oli tulahdus tulevasta ajasta. Voi sano, mitä sanot, voi. Mitä? Sano, mitä sanot, voi. Mitä sano, mitä sanot, boy? Mä en noin. Go! Jumala mut loi. What up? Jumala mut loi. Hä? Jumala mut loi. What up? Jumala mut loi. Hä? Ennen oli bang bang, tänä se on hang hang. Do the dance dance, do the dance dance. Ike oli bad man, vähän niinku bang bang. Oli bad man, niinku bad man. Ennen oli bang bang, tänään se on hang hang. Do the dance dance, do the dance dance. Meil on big blast, meil on big blast. Sano mitä sanot, joutuu nupit pakon vääntää. Sano mitä sanot, boy. Sano mitä sanot, boy. Sano mitä sanot, boy. No man.
God. You my lama God. You my lama God. What up? You my lama God. Kiitos, me oltiin Mika veli ja gängi, oli siisti olla tää näin. Viettäkää hyvä viikonloppu, pitäkää se bulina. Muistakaa, että Jesus on kingi. What's up? Olkaa huikeet. Näkyy. Yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low lie, yo lie, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in the smother, just a swank in my head. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you'll be relieving your stress. Kiitos Mika veli, annetaan vielä aplodit Mika veljelle. 10 minuutin päästä kello 21 eli 9:ltä on seuraava tilaisuus tuolla päälavalla. Nähdään tuolla salissa ihan hetken kuluttua.